kyllä joogan jälkeen on aivan hirveä nälkä. Niin. Siis tää on aivan ihanaa tää valkosipuliluomuhumus. Aivan. Siis vaan hyviä rasvoja ja täyttä makua. Siis kato. Eikö toi tyyppi tajua, että tossa edes ei saa polttaa tupakkaa? Aika outo tyyppi. Yrittääks toi tulla sisään? Siis mitä? Mitäköhän tuolla on mielessä? Mä syön aina täällä näitä tofu-burgereita. Ilman hummusta, koska valkosipuli pierrettää. Se oli kyllä siinä ihan oikeessa.